Bianca Morales. Vedetään tämmönen biisi kuin Heavy Salsa. Tässä saa laulaa, tässä saa bailaa ja elää mukana. Ollaanko me valmiita? Jee! Pistetään Heavy Salsa soimaan! Kaikki mukaan! Saa taputtaa! Nyt voimaa tahdoin mä lisään lihaksiin. Makeiset vaihdoin tuore hedelmiin. Vihannekset laulakseni täyttää. Tää makein onnittuuden täysin. Mä ruokaan paljon. Kasvisruoka siinä taitaa on. Kaamos vaihtuu kesän aurinkoon. Parapapara, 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 parapara. Avokado, endivi, feinkoli, herne, kukkakaali, kaali, kuorittu, tomaatti, jättisukka, musta juuri, munakoissa, maisti, kasvapappu, peruna ja pinaatti. Lanttu, lanttu, nauris, nauris, porkkana, porkkana, purjo, purjo, retiisi, retiisi ja varsiselleri. Nyt voimaa tahdoin mä lisää lihaksiin. Makeiset vaihdoin tuonne hedelmiin. Vihannekset lautaskeli täyttää. Tää makea juttu on